Tutkitaan tuota kiihtyvyyden dataa Excelissä. Ja tässä nähdään, että tänne on koottu mittausajankohdat, ja mittaukset on suoritettu tasavälein aina 0,005 sekunnin välein. Ja sitten tähän on koottu nuo mittaustulokset, eli kiihtyvyyden arvot kullakin ajan hetkellä. Ja nyt pitäisi sitten arvioida nopeutta, eli kiihtyvyyden määrättyä integraalia 3 eri menetelmällä. Aloitetaan suorakulmiomenetelmästä. Aivan ensin huomataan, että ajanhetkellä t0, kiihtyvyyskin on 0 ja parru on siis levossa, joten silloin nopeuskin on 0. No jotta osataan sitten tähän seuraavaan soluun kirjoittaa kaava, niin palautetaan mieleen suorakulmiomenetelmän matemaattinen kaava. Kaavan mukaan nopeus v ajanhetkellä t, joka on siis täsmälleen sama kuin tämä määrätty integraali, on likimain tällainen summa. Tässä siis lähdetään summaamaan toisiinsa tällaisia termejä. No mitä nämä termit tarkoittivat? Delta t on tuo mittausajan väli, eli koko ajan se 0,005 sekuntia. ATI puolestaan tarkoittaa kiihtyvyyttä A iinnen osavälin loppukohdassa. Ja loppukohdassa sen takia, että tässä tehtävän annossa sanottiin, että se on loppukohta. Joten nyt kun otetaan ensimmäinen osaväli, joka on 0–0,005, niin sen loppukohdassa oleva kiihtyvyys löytyy tästä solusta C5. Eli kirjoitetaan kaava. C5 ja sitten sillä kerrotaan delta t eli 0,005 sekuntia. Nyt on huomioitu kaavasta tämä osa. Mutta jotta näitä termejä saadaan summattua toisiinsa, niin yksinkertaisin tapa lienee on, että summataan tähän aina tuo edellinen nopeus, joka löytyy nyt siis solusta D4. Vedetään hieman tätä kaavaa alaspäin. Tämä alkuosa siis laski aina tämän kyseisen osavälin, tämän termin, ja kun siihen summataan tuo edellinen, johon on summattu edellinen, johon on summattu edellinen, johon on summattu edellinen, niin tullaan huomioidaksi tämä koko summa aina tuosta iistä siihen asti, missä kulloinkin mennään. Ja näin saadaan nopeus kullekin ajanhetkelle t. No vedetään nyt tämä kaava aivan alas asti. Kuvaajana nopeus näyttää tälle. Aluksi kappale on levossa, sitten kun sitä työnnetään, nopeus kiihtyy, kunnes nopeus alkaa tasaisesti sitten laskea ja lopulta on 0. Näyttää järkevälle. Tehdään seuraavaksi sama puolisuunnikas menetelmällä. Vastaavasti kuin edellä, myös tällöin ensimmäiseen soluun tulee 0. Palautetaan seuraavaksi mieliin puolisuunnikas menetelmän matemaattinen kaava. Puolisuunnikasmenetelmän mukaan nopeus ajanhetkellä t saadaan likimain tällaisesta summasta. No mitä nämä termit tarkoittivat? Delta t on edelleen se mittausajan väli. Ja nyt tämä ATI on iinen osavälin kiihtyvyys välin alkukohdassa. Ja ATI plus 1 on iinen osavälin kiihtyvyys tuon osavälin loppukohdassa. Ja tässä siis lasketaan keskiarvo noista kiihtyvyyksistä. Eli otetaan tämän ensimmäisen osavälin kiihtyvyys alkukohdassa, se on solussa C4, ja lisätään tähän kiihtyvyys tämän osavälin loppukohdassa, ja tuo kiihtyvyys löytyy tuosta solusta C5. Sitten kerrotaan tämä
delta t:llä eli 0,005. Ja jälleen huomioidaan tämä summa, niin lisätään tähän E4. Ja nyt kun tätä kaavaa vedetään alas, saadaan nopeus kullekin ajanhetkelle puolisuunnikas-menetelmällä. Jos katsotaan kuvaajaa, niin tuo punainen kuvaaja tuli nyt tuon sinisen päälle, eli tulokset ovat likipitäen täsmälleen samat. Pientä heittoa täällä nyt kuitenkin voi olla. Myös Simpsonin menetelmällä nopeus ajanhetkellä t on 0. Palautetaan seuraavaksi mieliin Simpsonin menetelmän kaava. Simpsonin säännön mukaan nopeus v ajanhetkellä t saadaan likimain tällaisesta summasta. No, tässä ensinnäkin i, vaikka lähtee ykkösestä, juoksee parittomina numeroina. Eli i on ensin 1, sitten 3, sitten 5 ja niin edespäin. I on siis aina se osaväli, mikä on kyseessä. No ATI tarkoittaa tällaisen tuplapitkän osavälin keskimmäistä kiihtyvyyttä, eli kiihtyvyyttä sen tuplapitkän osavälin keskikohdassa. ATI-1 tarkoittaa kiihtyvyyttä sellaisen tuplapitkän osavälin alkukohdassa, ja ATI+1 tarkoittaa kiihtyvyyttä tuollaisen tuplapitkän osavälin loppukohdassa. Ja nyt tämä kaava kirjoitetaan soluun F6, ei tähän 5, koska tässä Simpsonin menetelmässä tosiaan tuo i menee aina parittomin välein. Nyt kirjoitetaan tänne 1/3. Sitten tulee 2 kertaa ATI, eli 2 kertaa tämän i:n osavälin, joka nyt siis meillä on tämä ensimmäinen osaväli, eli tuplapitkänä se on 0–0,0010. Kiihtyvyys tämän tuplapitkän osavälin keskikohdassa, eli solussa C5. Sitten tähän lisätään puolella kerrottuna tällainen. Jossa tämä tarkoitti kiihtyvyyttä tuon tuplapitkän osavälin alkukohdassa. Ja se löytyy solusta C4. Ja siihen lisättiin kiihtyvyys loppukohdassa, joka tälle tuplapitkälle osavälille on solussa C6. Ja tämä kerrotaan 2 kertaa tuolla 0,005. Ja jälleen, että saadaan tämä summa huomioitua, niin lisätään tähän tämä edellinen solu, eli F4. Ja nyt kun tätä kaavaa lähdetään vetämään alaspäin, niin valitaan myös tuo tyhjä solu hiiripohjassa ja sitten tämä kaava. Ja nyt voidaan vetää alaspäin. Ja näin saatiin laskettua Simpsonin menetelmän nopeus. No itse asiassa tässä ei nyt lasketa kullekin ajanhetkelle, mutta joka toiselle ajanhetkelle. Ja kuvaaja, joka on tämä vihreä, nähdään, että se on likimain sama kuin näillä muillakin menetelmillä.